Miksi Ismo? Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa vaihtaa kaakeleita. Saatikka sitten kiinnittää lampua seinään. No, noihan on ihan perusjuttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei, anteeksi siellä appelsiini luona. Tässä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuskohan teiltä esimerkiksi takalista hajulukon tyhjennys? Ei. No siinä näet. Kaikille ihmisille. Kaikki asiat ei ole yksinkertaisia. Kai se on uskottava. Tämä ohjelma, tämä on suorastaan välttämättömyys. Lasselle! Siis taitoa paketissa. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää talotaikureittenkin ylityötaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä haluankin, että sä puhut tälle Lasselle! vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset sukelmat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen tälle Lasselle! mahdollisimman pian. Niin, tästä nyt olisi. Ootte te ennen käyttänyt tällaista? Joo. Joo, oon mäkin pitänyt tällaista sukassa, mutta siitä on kyllä jokunen vuosi aikaa. No okei, kuitenkin täältä lähtee päälle. Ja sitten nostat tän läpän tähän näin. Nostat tän läpän tähän näin. Ai miksi? Nohan sitä kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupista. On nää kehittyneitä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? 35 tai 6. Mitä te oikein aiotte kuvata? Me ei voida kertoa sitä vielä, mutta aika juttu tässä on kehitteellä. Okei. Ja sen verran mä voin paljastaa, että sä tuut katsomaan. No ihan taatusti. Eiköhän lähetä. Jep! Aika on rahaa, ja sen tuloahan tunnetusti voi estää. No niin, nyt käy. Terve ja hei. Mä olen Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan pihvi. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 litraa sitä samaa pihviä. Sen veden ei kannata olla liian kylmää, ettei mutna palellu. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Siis ja tässä on sisäkumi ja nyt me upotetaan tää sisäkumi tänne ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että ja ilmakuplat alkavat tulla pintaan. Kari, häivy! Mitä ihmettä tätä oikein puhua? Tää peräkamarin poikien musavideo vai? Älä nyt siinä höpötä, meillä on tässä jutut menossa. Kiiva. Ismo osa 2, Otto 1. Terve ja hei!